Me ollaan semmoisesta ikäryhmästä puhumassa, jotka tutustuu aktiivisesti kehoonsa, opettelee käyttämään sitä, hallitsemaan sitä, myös sitä suolistoa ja pidättämistä ja miten kehosta puhutaan asiallisesti ja mitkä on ne kirosanat, mitkä on ne asialliset sanat, joita voi käyttää ja milloin voi olla alasti ja minkä näköisiä nakutansseja kenenkin kanssa voi esittää ja mitkä on tavat. Niin hyviä käytöstapoja opetetaan tietenkin asiallisesti, eikä häpeän, paheksunnan ja loukkausten kautta, jotka keinot syövät sen lapsen itsetuntoa ja saavat hänet kokemaan itsensä huonoksi. Et lapsihan vasta harjoittelee toimimaan toisten lasten kanssa. He on ryhmässä ehkä ensimmäistä kertaa päiväkodissa, eskarissa. Kotona on ehkä vähemmän lapsia todellakin tai yksi vaan. Ja he ovat hyvin uteliaita, miten tehdään ja kokeilevat, testaavat kaikkea ja tarkkailevat toisten kehoja ja ovat keho ylpeitä, keho iloisia, haluavat näyttää joka paikasta sitä omaa kehoa ja esitellä sitä. Ja sitten me opetetaan, ohjataan, mikä on yksityistä ja mikä yleistä. Että ei ole tapana venytellä pimppiä pippeliä ihan kaikkien nähden, että ne on ne omat arvokkaat yksityiset paikat, jotka on tapana pitää piilossa ja joihin ei kukaan saa katsoa eikä koskea eikä kuvata ilman hyvää syytä ja sinun lupaasi, koska ne on niin arvokkaita ja yksityisiä ihania paikkoja ja kenenkään niitä paikkoja ei saa koskea eikä katsoa eikä kuvata väkisin tietenkään. Että täytyy arvostaa jokaisen kehoa ja kaikilla on omanlaiset kehot ja jokainen keho on oikein hyvä ja oikeanlainen ja kylläpä me osataan hienosti käyttää kehojamme ja joku osaa tehdä kuperkeikan ja joku osaa seisoa yhdellä jalalla ja tuetaan sitä kehoiloa ja kehoylpeyttä ja opetetaan hyvät tavat ja käytössäännöt asiallisesti ja nätisti. Mutta se kehouteliaisuus ja kaikkeen uteliaisuus ja oppimishalu on lapsilla ikätasoista ja oikein ja Vasussakin sanotaan, että he lapsia niin kuin kannustetaan kysymään kaikesta ja lasten kysymyksiin vastataan. Ja siellä ei sanota, että paitsi kysymyksiin kehosta ja seksuaalisuudesta, vaan päinvastoin sanotaan, että ohjataan kunnioittavasti lasten uteliaisuutta kehoon ja seksuaalisuuteen. Näin, eli ne on ihan luonnollisia asioita lapsille kaikki nämä kehoasiat. Myös ne pissakakka, potta, vessa-asiat. Mitä pienempi lapsi, sen enemmän hän sitä potta-asiaa ja hygienia-asiaa opetellaan ja touhutaan, eli ne on ihan keskiössä. No, lapsi on luonnostaan ylpeä omasta kehosta. Synnynnäisesti jokainen lapsi on varma, että hänen kehonsa on joka paikasta hyvä. Sitä voi näyttää, sitä voi käyttää, esitellä, tanssia nakutansseja, kelle haluaa. Oli siinä kuinka monta kättä, korvaa tai jalkaa tahansa. Niin ei haittaa, koska semmoinen se on. Ja tottahan se on, että kellään meillä ei ole vaihto- eikä palautusoikeutta omaan kehoon, eikä pieni lapsi todellakaan pysty, eikä isompikaan, omaa kehoaan mitenkään muokkaamaan, niinpä häntä ei sitä vaadita, eikä huomautella, eikä arvostella koskaan lapsen kehoa. Ehkä yksi tärkeimpiä kehotunnekasvatuksen tavoitteita on se, että ei pilata sitä jokaisen lapsen luontaista kehoiloa, kehoylpeyttä, kehoitsetuntoa, vaan tuetaan sitä. Koska me tiedetään, että esimerkiksi nuorilla se, mitä he arvostaa, sitä he suojaa. Eli ne nuoret, jotka arvostaa omaa kehoaan, joilla on kehoitsetunto, he eivät jätä sitä vartioimatta puiston penkille yöksi pimeään, niin kuin eivät jätä arvokasta kännykkäänsäkään, koska se, mikä on arvokas, sitä suojataan. Eivätkä tuhoa millään tavalla muutenkaan. Eli lapselle alastomuus ja kaikki kehosta ja eritteistä puhuminen on luonnollista. Ollaan lasten kaltaisia, opetellaan mekin pitämään niitä luonnollisina asioina ja opetetaan nätisti, että on olemassa monelle asialle asialliset, tavalliset sanat, joita voi sanoa ruokapöydässä, ja sitten on olemassa ne kirosanat, joilla on tarkoitus loukata ja sanoa rumia asioita ja tehdä ikävä tunnelma, että haluatko nyt tehdä loukkauksia ja ikävää ja rumia sanoja vai puhutaanko ihan näillä asiallisilla sanoilla.
koska nämä on luonnollisia asioita. No ihan niin kuin Henriikka alussa kertoi, että kehotunnekasvatus tuli siitä, että lapset puhuvat niin paljon tunteista ja kehosta ja kysyvät ja osoittavat niitä tykkäystunteita ja ihastumisia toisia lapsia kohtaan ja aikuisia kohtaan, niin se on semmoinen asia, johon meidän aikuisten on myös opittava suhtautumaan arvostavasti ja kunnioittavasti. Se on osa lapsuuden seksuaalisuutta, tämä voimakkaat tykkäystunteet. Jo lapsuuteen kuuluu tarve osoittaa ja saada rakkautta ja hyväksyntää, hellyyttä, hellää kosketusta ja sitä kautta saa turvan tunnetta ja sitä kokemusta, että mä oon hyväksytty ja mut hyväksytään lähellekin. Ja se on turvallista. Tykkäämisiä, ihastumisia voi olla toisiin lapsiin, aikuisiin, joskus idoleihinkin. Sinänsä tykkäystunteethan on niitä positiivisia tunteita. Joskus me vähän väärin ymmärretään tunnetaidot niin, että puhutaan vain haastavien tunteiden hallinnasta ja koko ajan keskitytään ikäviin tunteihin ja miten kiukkua pitää hallita, kun me voitaisiin enemmän keskittyä siihen, että on niin paljon terveellisiä, hyvää tekeviä tunteita, hyvinvointia edistäviä, läheisyys, mielihyvä, ilo, kauneus, monenlaiset nautinnot ja kaikenlaiset ihastumiset ja tykkäämiset aikaansaavat niin kuin lämpimän, ihanan tunteen ja itsekin tuntee olevansa vähän parempi. Ja jos joku tykkää minusta, niin onhan se ihan hirveän imartelevaa yleensä ja mukavalta tuntuva asia, että minusta voi tykätä. Eli ihastumiset ja tykkäämiset, tykkäspä nyt sitten koiranpennusta tai jäätelöstä tai Eiffel-tornista, niin ne on hyvinvointia ja sitä omaa itsetuntoa kohottavia, mielialaa kohottavia tunteita. Annetaan lasten tuntea niitä, ei naureskella, ei loukata lapsia, ei kiusoitella, ei aikuisseksuaalisoida, ei häiritä lasten tunnemaailmaa, vaan opetellaan me aikuisetkin suhtautumaan asiallisen uteliaan kunnioittavasti niin, että lapset saa itse kertoa ja tuntea omia tunteitaan ja ohjataan siinäkin ihan niin kuin nätisti sinne tapakasvatukseen, että miten sitä tykkäämistä voi osoittaa. Että ei saa mennä väkisin halaamaan eikä pussaamaan ketään, eikä saa säikytellä ihmisiä pusuhipalla. Jos joku ei semmoisesta tykkää, niin sen ei tarvitse siihen ryhtyä, eikä ikinä enää semmoisia rakkaudesta se hevonenkin potkii. Ja kyllä sinun nyt täytyy hyväksyä, kun se vaan tykkää sinusta. Ei todellakaan tarvi hyväksyä minkään näköistä huonoa kohtelua kenenkään. Opetellaan osoittamaan nätisti niitä tunteita. Ja muistetaan moninaisuus, että saa tykätä samaa eri mitä tahansa sukupuolta olevista. Ei, se on aikuisseksuaalisointia sekin, että me lähdetään sinne jotakin sukupuolia sekoittamaan ihmisten ihaniin tykkäämisiin. Läheisyys on tärkeää, koskettaminen on tärkeää pienille lapsille. He saavat sen kokemuksen, että he ovat turvassa ja he kuuluvat yhteisöön ja he ovat mukana ja heidät nähdään ja kuullaan. Ja läheisyydestä ja kosketuksesta nauttiminen edistää sen lapsen hyvinvointia ja oppimista ja keskittymistä, monenlaiset silittelyt. Me voidaan kuitenkin sitten samalla opettaa jo turvataitoja, eli suostumusta, eli luvan kysymystä kosketukseen. Haluatko, että silittelen sua päiväunille? Haluatko tulla syliin? Saako sua halata? Ja jos lapsi sanoo ei, niin sitten sanotaan, että okei, eikä lähdetä vänkäämään, että kyllä sinun nyt täytyy ja en minä sitten anna sinulle lahjojakaan tai en minä sitten sitä enkä tätä. Jokainen saa itse päättää kosketuksesta ja lapset kaipaa paljon kosketusta, mutta lasten täytyy saada harjoitella sitä turvallista läheisyyttä meidän turvallista aikuisten kanssa, jotta he oppisivat ja uskaltaisivat jonain päivänä sanoa jollekin muullekin aikuiselle, ei, mä en halua syliin, mä en halua halauksia, enkä silityksiä, enkä kosketuksia. Turvallinen läheisyys ja kosketus, pyydetään lapsia lähelle, kosketetaan, ei aleta pelkäämään koskettamista, koska se kertoo lapselle, että hänet hyväksytään mukaan. Mutta lapsi hakee mielihyvää myös sen oman kehon koskettamisesta tai
pehmolelujen kanssa tai eläinten koskettamisesta. Voi pyöritellä hiuksia sormilla, kaivaa nenää, voi kosketella omia sukuelimiä. Ne on ihan normaaleja tapoja tutustua omaan kehoon ja sen tuntemuksiin, ja jälleen opetetaan asiallisesti tapakasvatusta. Ei ole tapana muiden nähden kaivella hampaita, korvia, kurkkua, napaa, varpaan välejä, peppua, pimppiä, pippeliä. Siinä on hygienia syytkin. Ja sitten toisaalta se ei ole tapana, että omassa rauhassa saa tutkia omaa kehoa niin paljon kuin haluaa, vaikka omassa sängyssä peiton alla tai omassa huoneessa tai vessassa. Mutta muiden nähden ei ole tapana näitä paikkoja kaivella. Ei sillä, että niissä mitään pahaa on. Teko on ok, lapsi on ok, tilanne täytyy vain valita toisin. Ja samalla opetetaan aina sitä suostumusta ja luvan kysymystä aina, kun tulee semmoinen luonteva tilaisuus, ei tietenkään ihan aina tarvitse kysyä. Myös voidaan puhua monenlaisista kehoista. Lapsethan kyllä sen näkeekin jo. Onneksi meillä on saunakulttuuri, uimahallikulttuuri ja lapset näkevät luonnollisia, tavallisia ihmisten monenlaisia kehoja. Jokainen keho on ihana, oikeanlainen ja riittävä, ja niiden kanssa pärjää mukavasti, kuka milläkin tavalla. Ei anneta lasten alkaa luokittelemaan tai arvojärjestykseen laittamaan erilaisia kehoja. Muistetaan monenlaisuus myös perheissä. Oletetaan monenlaisuutta. Ei mennä kysymään, mitä sinun isäsi tekee, mitä sinun äitisi tekee, tai vaan kysytään, että keitä sinun perheeseesi kuuluu, jotta lapsen ei tarvitse alkaa korjaamaan jotakin oletusta, joka onkin väärä, vaan jotta lapsi voi ihan suoraan kertoa, että minun perheeseen kuuluu mummo ja kissa. Se on semmoinen perhe, ja jokainen perhe on arvokas ja omanlainen ja hyvä. Meillä on myös monenlaisia tapoja tehdä asioita, pukeutua, suhtautua alastomuuteen, syödä aamupalaa. Kaikessa on monenlaista asiaa. Terveys ja turvallisuus on tärkeimmät asiat, tietenkin mitä me halutaan edistää. Ja me tiedetään vaikkapa UNICEFin tutkimuksesta, että tämmöiset läheiset turvalliset ihmissuhteet toimii kuin kilpi, suoja lapsen elämässä. Jos hänellä on luotettavia, turvallisia ihmissuhteita, niin että lapsen ei tarvitse vaikkapa pelätä tai vierastaa aina outoa aikuista varhaiskasvatuksessa. Tai meillä on myös näitä väitöskirja, eihän lapsilla olisi hermoja, Mirja Köngäksen väitöskirja, missä tuli esiin, että lapset niinku varoo näyttämästä tunteitaan ja sisintään aikuisille ja pelkäävät aikuisia, jotka tulevat selvittelemään asioita, koska aikuiset on kiireisiä, stressaantuneita ja epäoikeudenmukaisia. Eli koitetaan tarjota lapsille mahdollisuus turvallisiin ihmissuhteisiin ja myös ystävyyssuhteisiin. Ja suojataan häirinnältä ja väkivallalta kaikin tavoin. Meillä on erittäin hyviä koulutuksia myös pisarapuuttumisesta ja seksuaalisen turvallisuuden edistämisestä Väestöliitossa. Ja malleja ja videoita ja materiaalia. Ja aina kuunnellaan, jos lapsella on hätä. Myös niillä hiljaisimmilla lapsilla, jotka helposti vaiennetaan monenlaisilla niin kuin, kielloilla puhua esimerkiksi pimpistä, pepusta, pippelistä ja muista asioista. Etenkin ne hiljaiset, kiltit ja tottelevaiset saattavat joutua ihan pulaan, kun ei uskalla sanoa ulkona, että on pissahätäinen. Ja toiset lapset on siellä vahtimassa, että ei saa sanoa tuommoisia vessasanoja. Ja opetetaan lapsille turvataitoja. Perusturvataidot ihan pienille on tässä, ja niitä voi sitten laajentaa kuinka paljon vaan. Mutta nämä ainakin, ja nämä voi aloittaa vaikka vauvalle alkaisi jo puhumaan. Kaikilla kehon osilla on nimet, siellä on ne korvat ja silmät ja selkä ja olkapää ja pimppi ja pippeli ja peppu. Ja
selkä ja polvi ja varpaat tietenkin. Kaikenlaisia kehonosia on ja ne on samanarvoisia kaikki. Ja niillä on nimet, joita saa sanoa. Sitten on niitä kirosanojakin, joita ei ole tapana sanoa, jotka on tarkoitus loukata muita. Uikkarisääntö on hyvä muistisääntö siihen, että kehossa on jotain erityisen arvokkaita ja omia paikkoja. Toki se on hyvin karkea, suppea sääntö, mutta kaikissa uimapuvuissa nyt yleensä ainakin housut on ja silloin päästään siihen, että ainakin siellä housuissa olevat asiat on erityisen omia, yksityisiä ja arvokkaita, joita ei ole tapana kaikille näyttää eikä kukaan saa koskea, katsoa tai kuvata sinne ilman hyvää syytä ja lapsen lupaa, eikä kosketus koskaan saa olla salaisuus, eikä siitä saa tulla paha mieli. Totta kai uimapukusääntö tarkoittaa sitten, kun enemmän ehditään opettaa, että myös esimerkiksi nännit ja suu on semmoisia paikkoja, minne ei kukaan mitään saa pistää eikä kosketella ilman hyvää syytä ja lapsen lupaa. Eli uikkarisääntö kertoo siitä, että kehossa on erityisen arvokkaita omia ja yksityisiä paikkoja. Ja koska ne on niin hienoja ja upeita ja arvokkaita ja yksityisiä, niin niitä saa suojata. Ja kosketuksen säännöt on ne, että ei koskaan ole salaisuus, mikään kosketus. Kosketus ei saa jättää pahaa mieltä eikä pahaa oloa kehoon tai mieleen. Ja kolmen kohdan sääntö on ehkä se ihan tärkein toimintaohje siihen, että jos joku koskee sinua ikävällä tavalla tai meinaa tai sinua alkaa pelottaa joku tilanne, missä sinun turvallisuus ja terveys on uhattuna, niin ota heti käyttöön kolmen kohdan sääntö. Hiekkakasalla, leikkipaikoissa, kaverin luona, se on aina sun oikeus. Sano heti kovalla äänellä ei, lähde heti pois siitä tilanteesta ja kerro heti aikuiselle, joka sinusta on turvallinen sillä hetkellä. Kenelle tahansa turvallisen tuntuiselle aikuiselle. Niin aikuiset auttaa sinua. Eli sano, ei lähde pois, kerro aikuiselle. Jos olet leikissä, jossa et halua ollakaan, jos joku vaatii syliin, jos joudut hissiin tai autoon tai asuntoon, missä alkaa pelottaa, ota heti käyttöön se kolmen kohdan sääntö. Tätä he ei nuoretkaan osaa, he lamaantuu, he menee shokkiin, he itkee, mutta he ei osaa toimia ollenkaan, kun tulee joku pelottava tilanne. Tätä me voidaan harjoitella jo ihan päiväkodissa. Ja ei puhuta siis vaarallisista aikuisista, koska sitten lapset alkaa vaan pohtia, että mitä ne vaaralliset aikuiset on ja onko tuo tuolla vaarallinen aikuinen, kun on vähän erikoisen näköinen. Vaan puhutaan turvataidoista. Sä tarvit turvataitoja ihan joka päivä kaikissa tilanteissa. Jos lapsi osaa hyvin turvataidot, niin ehkä sitten se tosi vaarallinenkin tilanne, joku lapsi saattaa siellä muistaa ne. Ei niin, että vastuu turvallisuudesta ikinä siirtyisi lapselle tietenkään. Mutta ne lapset, jotka tomerasti ja napakasti sanoo, että älä koske sinne, se on minun peppu ja minä itse määrään siitä, niin ne jätetään usein rauhaan, koska tiedetään, että ne sitten puhuu jälkeenkin päin kyllä, jos ne on noin napakoita. Mutta ihan jo vauvalle vaippaa vaihtaessa voi itse opetella puhumaan turvataitokasvatusta ja harjoitella sitä avointa puhetta, että nyt täytyy pestä nämä sinun peput ja pimpit ja pippelit, koska ne on likaantunut, pidetään niistä hyvää huolta. Minä vain nyt pesen ja pannaan sitten heti taas vaippa päälle tai saat pyllyä ilman mitenkä vaan. Mutta että pikkuhiljaa opit itse pesemään ja putsaamaan ja pitämään nämä omat arvokkaat paikat puhtaana ja niihin ei kukaan saa koskea eikä katsoa eikä kuvata ilman hyvää syytä ja sinun lupaa. Muistathan sitten sen, sulla on aina oikeus sanoa ei ja lähteä pois ja kieltää. Näin. Suostumus opitaan siis tosi varhain. Siellä päiväkodissa, hiekkalaatikolla, vertaisryhmässä, kaverileikeissä tai turvallisten aikuisten kanssa, ja siitä on hyvä puhua myös vanhemmille, että meillä on tämmöiset turvataidot, jakaa se turvataitojuliste ja linkki siihen, ja se on eri kielillä. Me tullaan niihin materiaaleihin pian. En halua, että tutkit mahasta. Vaikka toinen haluaisi, niin mulla on oikeus sanoa, että ei, en halua. Ja silloin toisen on toteutava, koska oma keho iki on. Myös lisääntyminen on asia, josta usein joutuu
lasten kanssa puhumaan ja olisi hyvä viimeistään ennen kouluun menoa lasten tietää, miten vauvat joutuvat vatsaan, koska tiedetään, että kouluiässä siellä ne isommat lapset tavalla tai toisella kyllä helposti vie sitä tietoa pienemmille ja shokeeraa mielellään tai näyttää jotain hurjia videoita. Ja se ei ole ihan asiallista tietoa aina, että he tietäisivät silloin, kun he joutuvat isompien lasten kanssa yhteen välitunneilla ja muissa. Ja useinhan kotona on myös niitä isompia lapsia monella. Tai saattaa tulla pikkusisaruksia syntyä, niin näin ollen he joutuvat pohtimaan, että miten ne vauvat sinne mahaan menee. Ja ihan pienelle voi sanoa, että vauvat kasvaa äidin mahassa. Siellä on semmoinen erityinen vauvan koti tai kohtu, että ne ei ole siellä ruuan seassa, vaan niillä on oma vauvan koti. Ja sitten kun ne on oikein pitkään siellä kasvanut ja voinut hyvin, niin ne syntyy pimpin kautta oman äidin ja isän tai vanhempien syliin. Ja voi kertoa, että tarvitaan vauvan siemen sekä mieheltä että naiselta. Ja kun ne joutuu yhteen, niin ne miettii, että hyväksyttäisikö me toisensa. Ja sitten jos ne hyväksyy, niin ne voi mennä yhteen ja alkaa kasvamaan siellä vauvan kodissa. Ja jos ei löydy mieheltä tai naiselta, aina ei jostain syystä ole niitä siemeniä, niin sitten voidaan käyttää myös lahjasiementä. Ja laittaa lääkeruiskulla, lääkäri voi laittaa sen. Ja se pannaan sinne pimpin kautta sinne vauvan kotiin. Näin. Ja kyllä sitten, jos lapset haluaa kovasti tietää ja tosiaan viimeistään ennen sinne kouluun menoa, niin kannattaa kertoa, että no pippelin kanssa se sinne pannaan vauvareijän tai sen pimpin kautta sinne vauvan kodin luo, että se pääsee sinne. Ja se ei johda siihen, että lapsista tulisi jotain ihmeellisiä, aktiivisia aikuisia, vaan lapset on lapsia ja meillä on omat seksuaalisuuden portaat ja kehityksen vaiheet ja kiinnostuksen kohteet kaikessa iässä. Ei ne muutu minkäänlaisiksi aikuismaisiksi, vaikka he tietäisikin tämmöisiä asioita. He vaan ajattelee, että ne on aika hullua ja pöllöä ja ällöä, mutta aikuiset nyt on vähän semmoisia. Ja muistetaan moninaisuus siinä mukana, että kerrotaan monenlaisista tavoista tulla perheeseen ja olla perhe. Ja siitä just lisääntymisen kohdassa kertoo, että voi olla, että on myös perheitä, joissa on kaksi isää tai kaksi äitiä tai kolme isää tai mitä ikinä onkaan. Mutta muistetaan pitää se siinä rinnalla se tarina, ettei vahvisteta niitä vanhoja perinnemalleja vain, vaan että on kaikenlaisia perheitä.